Hanna-Mari Latvala ja Sileet pikajuoksut. Rohkea päätöstäsi tähdätä huipulle lähtemällä Yhdysvaltoihin on saatettu arvostella. Millaisia terveisiä haluaisit lähettää kriitikoille? No oikeastaan kriittinen pohdinta sinällään on ihan suotavaa, mutta silloin kun se kohdistuu suoraan muhun ja mun tekemisiin, niin kyllä mä toivoisin jonkinlaista faktatarkennusta ennen kommentointia. Mistä asioista olet erityisen ylpeä edustaessasi Suomen hienointa seuraa? Mun mielestä JK on ihan loistava kasvuympäristö nuorille, että siitä myös on ylpeä silloin, kun saan edustaa JKUta ja kun puhutaan JKUsta. Se on oikeastaan semmoinen ympäristö, missä saa terveellä tavalla kilpailla, saa harjoitella sitä voittamista ja häviämistä, ja meillä on mun mielestä paljon tosi hyviä esikuvia nuorille.